Hello, mä oon Beata. Tänään on vuorossa videota, missä on 10 allasta, joka kuvaaja on täyttänyt. Mä en oo kattonut mitä mun takana on, siellä on ne altaat. Mut mä en tiedä mitä niissä on ja mua ällöttää ajatus. Ja mulla on silmälaput aina kun mä päätän numeron 1-10. Ja sitten kuvaaja ohjaa mut mun kohtalooni. Oho, isosi kun tää mun mikkiä. Ja sitten mun pitää kaatua niihin. Eli mä metsästän tyhjää allasta, joka on maali. Ja jos mä pääsen siihen, mitä nopeammin mä pääsen, sitä iloisempi mä olen. Mut mitä se jää viimeiseksi? No sit mä häviän, mutta mä en tiedä mitä sit tapahtuu. Ja nyt mä laitan nää silmälaput päälle ja sanon ensimmäisen numeron. Onnea. Mä sanon vaikka vitonen. Vitonen? Aha. Vitonen. No niin, kävele sun vasempaa. Ai mun pitää itse kävellä. Siis, no, joo, vasen, vielä. Vähän eteenpäin. Häh? Vähän eteenpäin. Okei. Okay. Vasen. Ai. Peruuta. Häh? Peruuta. Oh. Oh, minä menen vähän alemmas, koska täällä on asfalttia. Pidä mikki ylänsä. Ja mitä luulet siellä on? Au, mun selkä osui asfalttiin väärässä kulmassa. Tää on hyvä juttu, mitä sä... Au, mut se on pehmoleluja, mutta tää on asfaltti, au. Sano seuraava numero. Ai, 8. Mä metsästään 8 ja mä... Peruuta. No niin, ja sitten oikeelle. Nyt kaadu hitaasti. Hitaasti. Ja mitä luulet? Tämä on leveä, mikä se on? Piikki. Piikkimatto. Aina leikoja. Oh. No niin. Seuraava numero. Mä en tiedä, missä kohtaa tää mikki on. Sun suussa. Hair. 6. Etetään 6. 6. Peruuta. Okay. Peruuta. Aina teräviä kiviä. Vasen. Sun oikee. Häh? Oikee. Vielä. Tää on pelottavaa. Oikee. Mä en tykkää, kun pitää luottaa niin paljon. Sä on joku idea. No niin. Ja peruuta ihan vähän. Häh? Siinä. Aha. Olkaa hyvä. Kaadu. Ja pidä hauskaa. Sattuks oikeesti? Mä löin mun. Mä tuin kyynärpää edellä. Pitäis nää lopettaa? Ei, mitä nää on? Nää on palloja. Ei. Upottaa. Mikä? Upottaa. Mä yritän. Mun selän alla on Mä haluan upottautua, mut kun mun selän alta olevat ei lähde pois. On kiva. Pakko sanoa, että lapsena mä tykkäsin pallomereistä. Yksi kerta mulla oli niin kova pissahätä, niin mä pissasin housuun ja laskin sen liuun, kun mä en edä palloja sekaan. Mä olin 4-vuotias. Aika self-reportti. Seuraava numero. No, nyt mä menen 1. Aloitetaan ekalla. Okei, peruuta. Mikä voi mennä pieleen? Mulla on nyt mennyt kaikki niin hyvin. Hyvin? Sä niin? Oot saanut mitä? Mä oon saanut, saanut hyviä, mä oon saanut pehmeitä. Okei, suoraan mitä, peruuta. Mitä vielä pahaa voi olla? 1 vaan. Onks se? Suoraan sitten vähän oikee. Askeleen oikee. Joo. Nyt. Kaadu. Ole hyvä. Sano mulle, onks se ällöttävää? Ei. Mut pidä mikki ylhää, niinku kaikissa pidät. Bon appetit! Kirjaimellisesti. Kaadu sinne. En mä halua enää kaatu, kun sä sanoit toi. Noni. Nyt on kylmä! No mitä se on? Iiuu! Se on... Hyi, mun peppuun menee vettä. Se on spagetti. Yäkö! Hyi! Mä pesin ylös ja mun peppu on ihan märkä. Tosta vähän niinku sillon 4 vuotta. Se on kylmä. Mun pepussa on jotain limastaa. Se on niinku Eminemin, se mom spaghetti. Seuraava numero. Missä tiedät vähän maistiaista kirjaimellisesti ja mitä voi olla? Mä mietin numeroa. 7. 7? Aha. Anna mä käyn kattoo. Joo. Toi kuulostaa hyvältä. Peruuta. Sä et tiedä mitä kylmä tää tuuli on mun takapuolella ja selkää. Nyt oikeelle. Oikeelle, sun oikeelle. Mene suoraan oikeelle. Nyt. Vielä. Hyi, oli virhe ottaa nää housut, nää on märät. Vielä 1. Nyt. Tiputtaudu. Onko se ällöttävää? En mä voi sanoa. Tuleeks musta nyt tuleeks tässä kastikkeet ja ne tälle... Paketille vai? Suudelle. No tavallaan. Kyi... Anna mennä nyt! Täällä on kylmä. Ei oo enää kauaa. Mä lupaan.
Mun peppu on ihan mä. Oh, mitä täällä on? No koita. Arvaa, mikä se on. Mikä se on? Rupesinks mä leipomaan tota... Yh! Mikä se on? Mä rupesin leipomaan, se on jauhoa. No tää on hyvä, tää kuivattaa kaiken mä... Moro! Joo, hello sanoi pizzapohja. Onks kiva? No tota, mun on pakko sanoa, että tänään päivällä oli ihana aurinko ja 20 astetta, nyt on varmaan enää 15 ja pilvistä, joten tämä olisi kivempaa auringon syleilyssä. Mikä seuraa numero? No, mä en muista enää minkä mä... Niin mä otin äsken 7, no mennään nyt 2:lla. Kai sä muistat, mikä sun tehtävä oikeesti on? Siis joo, mä yritän löytää sen maalin, sen tyhjän. Tyhjän? Niin. Sä oot vielä löytänyt. No en niin. 2. Joo. Ai taas. Noni. Nää kivet triggeröi mua. Au. Noni, stop. Se näytti jo hullulta. Onks mä jauhoa pääs? Noni, tiputtaudu. Häh? Tiputtaudu. Onks se ällöttävää? En mä voi sanoa, mut sulla löytää se tyhjä. Noni, me koittaa, onks se tyhjä. Ehkä se on tyhjä. Hyi, ku oli kylmä. No. Oh. Miks tää liukui näin paljon? No mitä se on? Mitä luulet? Sihiseeksä? Oota mä haistan. Se on Pepsi tai Kokista. Aivan oikee! Vitsi se liukui, näiksä? Näin. Mä liuhin mun takapuolella varmaan metrin. Mä oon metrin? Varmaan 2? Oispa nähnyt. Mä tunsin sen. No tota, ehkä mä sitten oon tehnyt tällanen hurraamis sellanen. Mä en tiedä jos mikki. Joo, kostan. Montako on vielä jäljellä? 3 kai. Häh? Jep, sä et oo vieläkään löytänyt. Siis monessa kun mä oon jo käynyt. Kaikissa melkein. Käyn ympäri. Häh? Outfit check. Mikä numero? Mä oon koittanut 1, 2. Yes. 3. Käydään katto. Ding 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 ding. Peruuta. Hyi ku on kylmä tuuli. Varo kiviä. Ja sit sun vasen. Vasen. Ja ole hyvä. Miks sun mikki on noin kaukana suusta? Pitääks se olla näin, silleen kaikki kuulevat minut. Mut hetkonen, mä en osaa tällä. Voi pylly. Ehkä mä opettelen olemaan oikea kätin. Noniin, kaadu. Onnea! Hei, missä toi on? Jossain on mehiläinen. En mä näe. Mä kuulin äänen. Ehkä se on sun herkku. Kato, ettei se oo tuolla. Okei. Anna mennä. Ehkä mä etin vaan pidentää aikaa. No niin. Okei. Jää. Nyt on ihanaa. Okei, mitä tapahtui? Mitä luulet? Vedä mun jalkaa vähän. Miksi mä vedän sun jalkaa? Koska mä... Sisä? Minne? Vedä mun jalkaa. Minne? Sinepäin. Hei! Se ei halusi. Ei ihan noin paljon. No mitä mä teen? Ei ihan noin paljon. Mä haistan tomaatin ja tiesiks mitä? Tomaatin? Mä oon allerginen tomaatille, by the way. Se on ketsuppi. Niin. Onks se ok? Onks se ok? Tää on liukasta. Haa, kylmää. Se on tosi kylmää liukasta. Mitä syynä, jos mun vatsa liaksi kuolee? No mitä mä tein? Mulla on vedäks mä sua? Mä en tiedä. Työnnäs mä sua? Täällä on tosi kylmää. Anna käsi. Odota, mun selässä menee kylmää. Sun selässä menee kylmää? Hyi vitsi, kun on kylmää. Hyi, mulla on semmonen olo, että mä oon tomato. Mihin pitää kävellä? Mulla on semmonen kysymys, miksi me kuvataan tällaiset videot aina, kun on kylmä? Kesä on alkanut, hei. No ei ole tullut kylmää! Nelonen. Nelonen? Joo. Tiedätkö, että Aasiassa nelonen on epäonnen numero? No, mä toivon, että se on jo onnen numero. Okei. Okei. Noni, oikealle. Oikealle. Stop. Peruta. Noni. Onks mä keskellä? Jep. Sä oot sun onnen numeron luona. Oot sä valmiina voittaa tää? Aina kivet. Oot sä valmiina voittaa tää? Toi huijaa mua. Yes, nyt on täydellinen. No niin, anna mennä. Ui, kun liukasta, mitä tää on? Mitäs se on? Häh? Ai!
Ei oo kermaa, mutta tää on jotain todella ällöttävää. Partavaahtoa. Eikä se tee mua kaljuks. No ei. En ole valmis kaljuuntumaan. Olen liian nuori kaljuuntumaan. Koita nousta se, Timo, mun apu. Tää tekee... Koita nousta. Mä yritän. Tää tekee semmosen efekti, että se imee mua tähän kiinni. Mä kotimeen sua tavallaan. Okei, sua näin mä imetään siellä, joo. Sä, mitä sä teet? En mä pääse voitan pois. Mä saada kaadu. Oikeesti! Oikeesti! En mä tätä pois. No niin. Cool. Oh! Hello. On kaksi jäljellä. Hello. Kaksi jäljellä. Onks mä hienot tämän... kengät? Suomi upeat kengät. Damn, Daniel, what a dose, Daniel! Noni, sulla on kaksi jäljellä. Jos valitset... Joo, mä oon laskenut, että mulla on kaksi jäljellä. Jos sä valitset tän väärin, sä häviit. Eli mulla on 50-50, mä oon käynyt kaikki läpi. Okay, kaikki. Eli 50-50, pääsenkö tämän... En mä voi enää sanoa puhtaana. En mä voi sanoa enää kunnialla. Mikä on tämä sekä... Ding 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 ding. No, heitä sun nuna. Tämä on 50-50. Mä sanon... 9 tai 10. Mikä saisi olla? 9. Se ei voi olla 10. 10 on liian helppoa. Mennään koittaa. Peruuta. Jaa, oikeena. Noniin, katsot perillä. Täällä on vähän ahdassa, niin... Mä saan sitten stoppiin, niin stoppaa. Stop! Hui, mikä siellä on? Mikä hirviö sieltä tulee? Mikä hirviö sieltä tulee? Peruuta. Ja sä oot siinä niin. Kun sä oot valmiin, anna palaa. Mä toivon, että jos tää on väärä. Aha. Jos tää on väärä, niin mä toivon. Odota tää. Odota. Mä toivon, jos tää on väärä, että tää on vettä, koska mulla on aika nästi olo. Vettä. Mut mä toivon, että jos tää on oikea, että se on tyhjä. Eiku niin, sehän piti olla tyhjä. Luulet sä tosissas mä annan sulle vettä? Häh? No okei, mä meen tänne. Toivottavasti on tyhjä. Iiku liukas! High five! Et saa. Ai et vai? Et. Höh. Tai se on niin mahtava high five. Mut se on maali. Mä en tiedä onko se, enää jee, koska... Sulla. Mulla on varmaan meikit ihan levin. Sä et ole kauhean. No kiitti. Mut tiedätkö mitä? No mä tiedän sitä, että tää varmaan kuvastaa mun kokenutta tuskaa, miten nää on levinnyt. Se viimeinen oli vettä. Mistä arvasit? No kun mä vähän niinku ajattelin, että sä varmasti laitat jääkylmää vettä myös. Totta kai. Nyt sä varmaan kysyt, että mitä sait palkinnoksi? Ikioman uimalta! Ole hyvä! Tuleeks että mä saan tällä... Täällä on jauhopusseja. Mihin näistä altaista te haluaisitte hypätä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? Ja mä tykkäsin eniten tästä, koska tää on lämmintä. Mulla ei oo enää kylmä, koska mulla on tämmönen lämpökerros mun päällä. Aha. Ja tota, muistakaa painaa tykkäystä tilausta ja tältä rasu seisoli veisoli, high five!